Hyvät kuulijat, varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumin työ on tullut valmiiksi. Ja tänään julkaistavasta kehittämisohjelmasta saadaan nyt lukea suosituksia, joiden pohjalta varhaiskasvatuksen koulutusta voidaan menestyksekkäästi viedä eteenpäin. Foorumin kehittämistyö ei olisi varmaankaan voinut osua parempaan hetkeen. Varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumin työskentelyn tavoitteena oli tarkastella varhaiskasvatusta ja sen koulutusta tosi kokonaisvaltaisesti ja lisätä eri koulutustasojen keskinäistä yhteistyötä. Kehittämisfoorumi on koonnut varhaiskasvatuksen ammattilaisia kouluttavia tahoja ja koulutuksen sidosryhmiä itse asiassa ensi kertaa yhteen tässä laajuudessa. Varhaiskasvatuksen koulutusten kehittäminen, se on varsin vaativa tehtävä, koska koulutus on laaja ja monipuolinen aina toisen asteen ammatillisesta koulutuksesta korkeakouluissa toteutettavaan ammattikorkean ja yliopistokoulutukseen. Tehtävän vaativuutta kuvaa useat eri tahoilta tulevat haasteet, kuten varhaiskasvatuksen muuttuneet tehtävät, koulutusten tuottama osaaminen, työvoiman tarve ja saatavuus sekä varhaiskasvatusta koskevan tutkimuksen tila. Koulutusten kehittämistehtävää varten foorumi on työskennellyt jaostoina, joiden työn perusteella on koottu tänään julkaistava kehittämisohjelma. Varhaiskasvatuksen koulutustarve, se on ollut opetus- ja kulttuuriministeriössä tiedossa jo vuosia. Siitä syystä opetus- ja kulttuuriministeriö on tukenut merkittävällä tavalla korkeakoulujen koulutuspaikkojen lisäämistä ja erilaisia varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämishankkeita. Tärkeänä on pidetty koulutuksen saatavuuden varmistamista joka puolella Suomea, vaikkakin on sanottava, että työvoiman tarve on osoittautunut suurimmaksi nimenomaan juuri pääkaupunkiseudulla. Tosiasia on, että varhaiskasvatuksen työvoimatarpeeseen vastataan ennakoinnilla ja joustavilla koulutuspoluilla, ja nopeasti muuttuva toimintaympäristö. Se edellyttää vahvaa ammatillista osaamista, mutta myös jatkuvan oppimisen mahdollisuuksia. Opetustyön vetovoimaisuus uravalintana, se on vähenemässä. OKM on selvittänyt viime vuonna opettajankoulutuksen vetovoimaa. Ja selvityksen mukaan hakijoiden määrän lasku, se näkyy selvemmin nimenomaan varhaiskasvatuksen opettajankoulutukseen hakijoiden määrän, ainakin ajoittaisena pienenemisenä. Varhaiskasvatuksen veto, mutta myös pitovoimaa vahvistetaan koulutusten ja työympäristöjen laatua ja yhteistyötä kehittämällä. Ja myös näitä aiheita on raportoitu tässä käsillä olevassa uudessa varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisohjelmassa. Foorumissa on kartoitettu myös varhaiskasvatuksen koulutusta koskevaa tutkimusta. Tutkimus on tällä hetkellä jo melko laajaa, mutta kyllä sitä tarvitaan lisää. Muun muassa tutkimusperustaisen opetuksen varmistamiseksi korkeakouluissa. Ja myös toisen asteen koulutuksissa hyödynnetään tutkittua tietoa. Varhaiskasvatuksen koulutusten toteuttaminen, se on ollut haasteellista myös koronapandemian aiheuttamista syistä johtuen. Yhteen tulemisiamme on rajoitettu ja siksi moni asia, kuten esimerkiksi koulutukseen liittyvä harjoittelu, on siirtynyt epidemian aiheuttamien toimintamuutosten takia. Ja jotta koulutuksiin liittyvät osavaiheet, erityisesti juuri harjoittelun osalta saadaan suoritetuksi, mitä pidän tosi tärkeänä, OKM on nyt jatkanut avustusten käyttöaikaa useissa eri koulutuksissa. Hyvät kuulijat, varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumi mittava työ koulutusten ja koko alan kehittymiseksi, se on tullut nyt valmiiksi tällä erää. Siitä haluan kiittää kaikkia teitä, mukana olleita varhaiskasvatuksen asiantuntijoita ja ammattilaisia ja erityisesti foorumin puheenjohtaja sinua, professori Kirsti Karila. Vaikka yhteistyö on ollut osin haastavaa, kyllä me voimme olla lopputulokseen tyytyväisiä, sillä nyt me tiedämme, miten minkä teemojen osalta sekä minkälaista yhteistyötä ja kehittämistä kannattaa edelleen edistää. Jatkossa on tärkeää ja toivonkin, että me viedään kaikki tahoillamme eteenpäin tietoa myös tästä kehittämisohjelmasta, ei anneta sen pölyttyä. OKM:ssa on myös päätetty jatkaa varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämistä tukemalla tälle sitten toimeenpanosuunnitelmatyötä heti jo tämän kevään aikana. Voin ilolla todeta, että mittava ja tarpeeseen tullut kehittämisohjelma
että se vie yhteiskunnan kannalta merkittävän alan koulutusta ja tutkimusta eteenpäin. Kysymys on ammattilaisista, työssä jaksamisesta, työssä viihtymisestä. Kysymys on siitä, että löytää alan, joka tuntuu omalta, johon kokee vetovoimaa, haluaa tehdä työtä. Kysymys on suomalaisista perheistä, mutta ennen kaikkea kysymys on lapsista, heidän hyvinvoinnistaan, kasvatuksestaan, uuden oppimisen ilosta, turvasta, leikistä, yhdessäolosta, aikuisuudesta ja sitä kautta lasten myötä paremman tulevan rakentamisesta. Siitähän tässäkin työssä pohjimmiltaan on ollut kysymys. Kiitos kaikille ja hyvää alkanutta vuotta!